Siempre un perdón, no te mentí. Ya no hay nada que me asombre. Malo porque siempre confío en ti. Tervetuloa uudelle vlogille. Ja seuraamaan meidän päivää tippukiviluolilla. Joo, tänään on siis vihdoin se päivä, kun me lähdetään tippukiviluolille. Me ollaan tässä käppäilemässä just autolle. Jätettiin auto eilen vähän tonne kauemmaksi, kun Ei jätetty, täällä vaan jouduttiin niin, jättää. kun ei ollut paikkoja. Toivottavasti se on vielä siellä. On se varmasti. Täällä on melkein siis semmonen, että jos on autolla liikkeellä ja haluaa sen parkkiin, niin se on otettava melkein ensimmäinen parkki, mikä tulee vastaan. No, ei voi valikoida kyllä yhtä. Ei todellakaan. Tää aamu on vähän kosteemman oloinen, tai ilma on tosi kostea, on varmaan satanut yöllä. Ei vaan tossa aamulla sato. Ai. Mähän sanoin sulle tossa, kun katsottiin modernia miehiä ja syötiin aamupalaa, että siellä sataa. No mut nyt alkaa kuitenkin kirkastua pikkuhiljaa ja lämpötilakin nousee vissiin 18 asteeseen, eli ihan hyvä. Noi tippukiviluolat on siis Euroopan yksi isoimmista ilmeisesti. Ne on löydetty siis 1959 ja ne on löytänyt siis, oliko 5 jotain nuorta koulupoikaa joskus silloin. Joo, tästä on matkaa sinne, oliko sinne 3 kilsaa vaan matkaa? Ja tästä itse asiassa Nerhasta menisi semmonen turistijuna hässäkkä sinne, mutta me nyt mennään omalla autolla. Joo, kun me käydään varmaan sitten katselemaan muitakin paikkoja tuolla, niin päästään jatkaa matkaa siellä. Ja siellä on pysäköintipaikat. Tosiaan siellä luolilla ne maksaa 2 € ja saa pysäköidä sitten niin kauan kuin haluaa. Ja noista luolista vielä sen verran, että mä ymmärsin, kun mä aamulla luin niistä vähän tietoa, että niitä ei ole vieläkään siis koluttu ihan täysin läpi, että sitä ei ihan 100% varmuudella tiedä, että kuinka laajat ne on. Nyt me löydettiin meidän auto, niin lähdetään matkaan. Täällä se vielä on. Me dice que me ama cuando hay nubes grises, pero me saludan más las olas del mar. Ella es muy bipolar con tantos matices. Cuando dice que está bien, piensa que está mal. Yeah. Ella dice que está bien, que son solo amigos o sin nada que ver. Le tiene contraseña a nivel pro al cel. Sé que algo oculta pero no sé qué es. Yeah. Oiga, oiga señorita, quisiera decirle solo una cosita, que mi corazón todavía palpita. Pa' que no lo dañes, que ahí es donde tú habitas, tú no estás de visita. Ella sabe que sin montar que tenga mejor nada. La lealtad es algo que ella no aprecia, no le interesa nada de nada de nada. Yeah. Ella sabe que se monta el que tenga mejor nada. La lealtad es algo que ella no aprecia, no le interesa nada de nada de nada. Me dice que me ama cuando hay nubes grises, pero me saludan más las olas del mar. Todo era bonito cuando lo hacía contigo. Ahora te pido amor como si fuera un mendigo. Y para ser bien claro que despidan a Cupido y que traigan pica pica pa' que... Tässä on vissiin ne pojat, ketkä tää oli löytänyt ja tässä taitaa olla se aukko, mistä ne on sen löytänyt. En ihan heti ensimmäisenä menis kyllä tonne. Mä edes näe tänne pohjaan. Kivuttiin just ylös tuolta luolastosta. Oli vähän kuuma siellä. Siellä oli tosi kostea, nihkeä ja lämmin. Toki siellä oli myös ihan hirveästi noita portaita. Joo, ja sitten mulla oli vielä tommonen keinokuitunen pusakka, niin oli vähän liikaa ehkä se päällä. Mutta oli upea. Ihan siis tajuttoman upea. Jotenkin tuntui hassulle kaikki ne mittasuhteet. Mä en tiedä siis... Niin kuin se ei välttämättä kuvallakaan nyt tuu sitten niinku esiin oikein, että kuinka niinku laaja se halli oli. Joo, se oli niinku syvä ja sit samalla korkea, mutta sit siinä oli asioita lähellä. Niin siis musta tuntuu, että mulla oli tosi hankala niinku hahmottaa sitä. Ehkä noissa sitten, missä näkyy ihminen niinku siinä, niin siitä hahmottaa vähän se paremmin.
koko luokan. Joo. Suht nopea oli siis kiertää toi. En tiedä, paljon meillä meni aikaa, mutta ei mitenkään ihan hirveästi. Se menee tossa tommosen niinku tavallaan lenkin. Niin kyllähän siellä saa vietettyä aikaa enemmän, jos jää katselemaan. Saa. Ja sittenhän siellä oli sellainen ääniopastus, mutta me ei otettu nyt sitä siihen ollenkaan sitten. Mä en tajua, miten me ei edes huomattu semmoista. Mä olisin voinut ihan hyvin ottaa. Mä luin sitä etukäteen, että sellainen on siellä, mutta en mä sitten tajunnut. Mut mistä sen sai? En mä tiedä, toimiko se sitten omassa kännykässä jotenkin vai? No siis mä katsoin jossain vaiheessa, että ihmiset niinku laittoi omat kännykät niinku siellä korvalle. oli oma wifi-verkko vaikka ja se olisi siihen kuulunut sitten. Ei mitään hajua. Mutta olis varmaan siis saanut enemmän irti tosta, jos olisi ollut se ääniopastus. Mutta upea paikka silti. Eli jos käytte täällä Nerhassa, niin tää on myös semmoinen must-see-kohde. Tosi Ihan lähellä mieletön. tässä kyllä niin kuin käydä. Joo, helppo oli tulla autolla ja varmasti on helppo tulla muillakin. Tuossa ainakin bussi menee, taitaa mennä ees taas. Ton pääsylipun hinta tonne Luolaa oliko se 17? Mielestäni se oli 17 €. Ehkä vähän päälle. Netissä luki 15,50, mutta Mutta se oli varmaan vaan netistä lipun totta. ostaneiden hinta. niin joo. Täällä on kyllä kiva ajella autolla täällä Espanjassa, kun täällä on tiet tosi hyvässä kunnossa ja mä tykkään jotenkin ajella täällä. Ainoa mysteeri on liikenneympyrä. No niitä jos ei olisi. Meillä on vielä niinku hoksattu, että mikä se logiikka on. Niin mikä sen sisäkaista, kun siinä on 2 kaistaa aina, niin mikä sen sisäkaistan tarkoitus on? Mä oon aina ajatellut, että se sisäkaista on niinku, että jos sä oot menossa vaikka 3. liittymästä pois, niin sit saatat sen sisäkaistan. Mutta kun et sä pääse pois sieltä liikenneympyrästä, jos sieltä tulee autoja niinku viereisellä kaistalla. Sitten me saadaan sitä tööttiä. Ja hei, tööttisaldoa voi laskea vielä 1 lisää. Ai missä me saatiin 1? No siis sä sammutit auton siihen liikenneympyrään. Niin joo. No mut se ei olisi edessä ajava vika, kun se rupesi törttöilemään siinä. Todo era bonito cuando lo hacía contigo. Ahora te pido amor como si fuera un mendigo. Y para ser bien claro que despidan a Cupido y te traigan pica pica pa' tus supuestos amigos. Como quieras y si quieres lo hacemos a tu manera. Y solitico nos dañamos el corazón. Duele bien cabrón, pero no importa, ya no vale la Kimmo pena. bongas tästä Luolien läheltä jonkun näköalapaikan, niin ajateltiin nyt samalla reissulla käydä se. Siitä ei ajanut ehkä kuin muutaman minuutin, 2 kilometriä taisi olla ehkä tähän. Me ei ole siis ihan varmoja mihin me kävellään. Mutta Toinen on autotie, mikä menee tonne alas, mutta sitten tuolla ylhäällä menee ehkä kävelytie. Meidän pitäisi päästä tonne ylös jotenkin, mutta täältä menee ehkä joku polku sinne sitten, toivottavasti. juu, toivotaan. Mikä tämän näköalapaikan nimi oli? Torre de Maro. Pistetään se tänne alareunaan Todo jonne. era bonito cuando lo hacía contigo. Ahora te pido amor como si fuera un mendigo. Y para ser bien claro que despidan a Cupido y te traigan pica pica pa' tus supuestos amigos. Como quieras y si quieres lo hacemos a tu manera. Y solitico nos dañamos el corazón. Duele bien cabrón, pero no importa, ya no vale la pena. Ella sabe que sin montar que tenga mejor nada. La lealtad es algo que ella no aprecia, no le interesa nada, nada, nada.